Suomen historia 1500–1917. Kalmarin liitto 1300-luvun lopulla, Pohjoismaiden valaliitto. Unionin viimeisinä vuosina Ruotsi ja Tanska olivat ristiriidassa keskenään. Vuonna 1520 syntyy Tukholman verilöyly, kun Tanskan kuningas Kristian II tyranni teloittaa ruotsalaiset aateliset Tukholman aukiolla. Vuonna 1521 Gustav Vasa johtaa ruotsalaisia talonpoikia kapinaan ja tulee Ruotsin kuninkaaksi. 1500-luvun alussa uskonpuhdistus alkoi Saksan Rooman valtakunnassa Martin Lutherin toiminnan seurauksena. Ruotsin luterilaisuus hyväksyttiin Uppsalan kokouksessa vuonna 1593. Ruotsin kuningaskunnan kartta, jossa näkyy vihreällä keisarikunnan valloittamat alueet Gustav Vasan hallituskaudella, Katariinan, Margareetan ja Katariinan toisen kanssa Erik, Kaarinan kanssa, Juhana, Katarinan kanssa, Gustav toinen Adolf, Kristinan kanssa ja Karl kymmenennen hallituskaudella 1560–1660. Ruotsi oli katolinen maa kuten useimmat eurooppalaiset, mutta Gustav Vasan valtaan tullessaan hän käänsi sen luterilaiseksi. Tietysti hän oli paljon enemmän kiinnostunut kirkkojen ja luostarien rikkaudesta kuin uskonnosta. Koska hän tuhlasi niin paljon sodassa Tanskaa vastaan, hän takavarikoi kirkon omaisuuden valtakunnalle. Savoon, Venäjän ja Ruotsin raja-alueelle, oli muuttanut paljon ihmisiä, eivätkä venäläiset pitäneet siitä. Veronotto uusittiin. Kaikki valtakunnan talot rekisteröitiin. Omistajat joutuivat maksamaan lehmistään ja pelloistaan. Gustav perilliset. Erik 14 ja Juhana 3. 1528 Kuusiston piispanlinna Kuste Biskopsbori oli Suomen katolisten piispojen linna Piikkiönlahden rannalla Kuusistossa, nykyisen Kaarinan kaupungin alueella. 1200-luvun lopulla tai 1300-luvun alussa perustettu linna oli käytössä uskonpuhdistukseen. Linna purettiin Gustav Vasan käskystä vuonna 1528. Vuonna 1543 ilmestynyt Mikael Agricolan kirja ABC on suomalaisen kirjallisuuden esikoinen. Ensimmäinen kirja ABC painettiin luultavasti vuonna 1543 Tukholmassa. Toinen painos noin 1550 ja kolmas vuonna 1559, eli kirjailijan kuoleman jälkeen. Kirja ABC:stä ei ole säilynyt yhtään kokonaista osaa. Vuonna 1548 painettiin se Uusi testamentti. Se oli Mikael Agricolan ensimmäinen suomenkielinen käännös Raamatun Uudesta testamentista. Vuonna 1550 perustettiin Helsingin kaupunki. Vuonna 1957 Mikael Agricola kuoli palatessaan Moskovasta rauhanneuvotteluista. Vuonna 1562 Juhana tuo vaimonsa Katariinan Turkuun. Veljekset tappelevat. Vuonna 1563 Erik vangitsee Juhanan ja Katariinan. Vuonna 1568 Erik 14 menee naimisiin Kaarinan kanssa. Erik syrjäytetään vallasta. Juhana 3 on nyt kuningas. Vuonna 1570 Erik on vangittu Turun linnaan. 1570, pitkä viha, suvaitsematon viha aloitti sodan Venäjää vastaan. Vuonna 1577 Erik 14 kuolee. Kaarina menee Liuksialan kartanoon. Nuijasota oli suuri talonpoikien kapina Suomessa 1600-luvun lopulla, joka muuttui sodaksi. Talonpojat nousivat aatelisia ja feodaaleja vastaan, jotka verottivat heitä. Nuijasota liittyi Puolassa asuneen Sigismundin ja hänen setänsä, herttua Kaarlen taisteluun Ruotsin valtaistuimesta. Kapina kohdistui erityisesti Sigismundille uskollista Suomen päämiestä Klaus Flemingia ja hänen talonpoikia sortavaa ankaraa sotilashallintoaan vastaan. Herttua Kaarle puolestaan yllytti suomalaisia talonpoikia kohtaamaan Flemingia ja saamaan vaikutusvaltaa Ruotsissa. Flemingin armeija voitti helposti kapinalliset talonpojat ja nuijamiehet. Arvioiden mukaan 2500–3000 ihmistä kuoli nukkojen sodassa. Pultavan taistelu Keski-Ukraina käytiin vuonna 1709 Venäjän ja Ruotsin välillä.
Se oli Pohjan sodan ratkaiseva taistelu, joka päätti Ruotsin suurvallan aikakauden. Vasalus oli Ruotsin kuninkaan Kustaa toinen Adolfin lippulaiva, joka upposi 10. elokuuta 1628 Tukholman edustalla ja aloitti juuri neitsytmatkansa. Vuonna 1961 hylky nostettiin merenpohjasta. Laivaa säilytettiin ja varastoitiin 17 vuoden ajan. Vuodesta 1990 lähtien alusta on säilytetty Tukholman Vasamuseossa. Vuonna 1597 herttua Karlen armeija purjehtii Turkuun, Klaus Fleming kuolee ja Kaarle teloittaa Suomen aateliset. Vuonna 1598 herttua Kaarle voitti Sigismundin ja pakotti hänet palaamaan Puolaan. Vuonna 1600 Sigismund kaadetaan ja Kaarle ottaa vallan lopullisesti. Vuonna 1601 Suomen historian huonoin sato. Vuonna 1621 Kustaa toinen Adolf valloittaa Riian. Vuonna 1628 Kustaa toinen Adolf liittyy 30-vuotiseen sotaan. Vuonna 1631 ensimmäinen Breitenfeldin taistelu. Vuonna 1632 Kustaa toinen Adolf kaatuu Lutseenin taistelussa. Vuonna 1637 Pietari Brahe on Suomen kenraalikuvernööri. Vuonna 1638 perustettiin posti. Vuonna 1638 Ruotsi perustaa uuden Ruotsin siirtomaan Pohjois-Amerikkaan ja monet asukkaista ovat suomalaisia. Breitenfeldin taistelu käytiin Leipzigin pohjoispuolella 17. syyskuuta 1631 Ruotsin ja Saksan sekä Pyhän saksalaisroomalaisen keisarikunnan keisarin Ferdinand II armeijan välillä. Ruotsalaisia johti Kustaa II Adolf, sakseja vaaliruhtinas Juhana Yrjö I ja katolisia, kreivi Johan Tili. Breitenfeldin taistelu oli ensimmäinen Kustaan käymä suuri kenttätaistelu 30-vuotisessa sodassa. Se oli protestanttien ensimmäinen suuri voitto katolisia vastaan 30-vuotisen sodan aikana Kustaan murskatessa Tillyn katolisen armeijan. Turun akatemia vihittiin käyttöön vuonna 1640. Vuonna 1642 toinen Breitenfeldin taistelu. Vuonna 1642 ensimmäinen suomenkielinen raamattu. Vuonna 1644 otettiin käyttöön suuri kuparikolikko, Lootu. Vuonna 1654 Kristiina luopuu kruunusta ja lähtee Ruotsista. Vuonna 1660 noitien vaino. Vuonna 1689 Kristiina kuoli Roomassa ja haudattiin Pyhän Pietarin kirkkoon. Vuonna 1695 alkavat suuren kuoleman vuodet. Huonoja sääolosuhteita aiheuttavat Suomessa historian pahimmat nälänhätävuodet. Narvan taistelu käytiin Ruotsin ja Venäjän keisarikunnan välillä suuressa Pohjan sodassa 20. marraskuuta 1700. Kuningas Kaarle 12. johtama Ruotsin armeija löi Venäjän tsaarin Pietari I:n joukot Narvassa suuren Pohjan sodan ensimmäisessä suuressa taistelussa. Ruotsalaiset saavuttivat pienemmällä joukollaan huomattavan voiton, mutta heidän ei onnistunut käyttämään sitä hyväkseen ja sotaonni kääntyi myöhemmin Ruotsia vastaan. Vuonna 1709 Pultavan taistelu Keski-Ukraina käytiin vuonna 1709 Venäjän ja Ruotsin välillä. Se oli suuren pohjoisen sodan ratkaiseva taistelu. Taistelun sanotaan päättäneen Ruotsin suurvallan aikakauden. Vuoden 1710 alussa rutto riehui pohjoisessa. Vuonna 1713 Venäjä miehitti Suomen. Vuonna 1714 Napuen taistelu. Vuonna 1718 Kaarle 12 hyökkää Norjaan ja kuolee, ruotsalaiset joukot jäätyvät kuoliaaksi Norjan joutomailla. Vuonna 1714 Napuen taistelu oli pohjoisen sodan viimeinen Suomessa käyty taistelu. Se pidettiin Isokyrössä 19. helmikuuta 1714. Prinssi Mihail Golitsynin johtamat venäläiset voittivat merkittävän voiton kenraali Carl Gustav Armfeltin johtamista ruotsalaisista joukoista ja heitä auttaneista talonpoikien kapinajoukoista. Taistelua on pidetty suvaitsemattoman vihan aikakauden alkuna, isoviha.
Isoviha oli Venäjän miehittämä Suomi Suuren Pohjan sodan aikana 1700-luvun alussa. Se päättyi Uudenkaupungin rauhaan. Termi isoviha, suvaitsematon viha, viittaa Venäjän ylivallan aikaan. Vuonna 1742 Venäjä miehitti Suomen toisen kerran. Vuonna 1742 pikkuviha oli ruotsalaisen hyökkäyksen, hattusodan, aiheuttama Suomen miehitys. Kaakkois-Suomessa pikkuviha oli julmimpien vihan aikakautta, jopa 80% rannikkoalueen taloista tuhoutui. Ihmiset olivat musertuneita siitä, että heidän oli autettava venäläisiä sotilaita kaikessa. Kapinan pelossa venäläisten hallinta suomalaisissa vahvistui viimeisten vihakuukausien aikana. Talonpojat, jotka eivät tehneet yhteistyötä, tuomittiin kidutukseen. Sota päättyi Turun rauhaan, jossa Kymijoesta tuli uusi rajalinja. Vihamonumentti. Suomenlinna on Helsingin tuntumassa sijaitseva merilinnoitus. Historiallisena monumenttina ja vetonaulana sen kulttuurinen arvo on merkittävä ja se on tärkeä osa Helsingin identiteettiä. Suomenlinnan rakentaminen aloitettiin vuonna 1748, se tunnettiin suomeksi Viaporina ruotsinkielisen nimensä Sveabori perusteella. Suomenlinna lisättiin Unskon maailmanperintöluetteloon vuonna 1991. Nykyään se on Helsingin kaupunginosa, jossa asuu noin 800 ihmistä. Suomenlinna on Suomen suosituimpia matkailukohteita. Vuonna 2019 linnoituksessa vieraili noin 1 000 000 kävijää. Suomenlinnassa järjestetään ympäri vuoden erilaisia kaupunginosa- ja kulttuuritapahtumia. Saarilla sijaitsee monia kahviloita ja ravintoloita. Suomenlinnaa kunnostaa ja ylläpitää Suomenlinnan hoitokunta, joka on opetus- ja kulttuuriministeriön alainen valtion virasto. Vuonna 1771 ilmestyi ensimmäinen suomalainen sanomalehti, Tidningo Utskifne av ett sällskap i Åbo. Vuonna 1772 Gustavo III kaappaa vallan ja hänestä tulee autokraatti. Vuonna 1776 ilmestyi ensimmäinen suomenkielinen sanomalehti Suomenkieliset tietosanomat. Vuonna 1768 alkaa suuri Ranskan vallankumous. Vuonna 1792 meritaistelu Ruotsin Salmessa, Ruotsin sankarillisin voitto merellä. Tilsitin rauhansopimus vuonna 1807. Ranskan keisari Napoleonin ja Venäjän keisarin välisen sopimuksen seurauksena Ruotsi menettää Suomen. Vuonna 1808 Suomen sota. Ruotsi hajoaa. Suomi liitetään Venäjään. Kustaa IV Adolf erotetaan. Vuonna 1809 Porvoon eduskunta. Autonomian aika alkaa. Vuonna 1812 Helsingistä tulee pääkaupunki. Aleksis Kiven romaani, 7 veljeä, juontaa juurensa autonomisen ajan ensimmäisiltä vuosilta. Vuonna 1816 saksalainen Karl Ludwig Engel nimitettiin Helsingin jälleenrakentamisen arkkitehdiksi. Vuonna 1827 syttyi Turun tulipalo. Vuonna 1830 aloitettiin Pyhän Nikolauksen kirkon, nykyisen Helsingin tuomiokirkon, rakentaminen. Vuonna 1835 Kalevalan ensimmäinen versio julkaistiin. Boomarsundin linnoitus on raunioitunut linna Boomarsundissa, Ahvenanmaalla. Sen päälinna oli suurin saarelle koskaan rakennettu. Linnoitus tuhoutui Boomarsundin taistelussa Ahvenanmaan sodassa vuonna 1854. Krimin sota levisi Itämerelle. Sitten linnoitus oli puoliksi valmis, brittiläiset ja ranskalaiset joukot hyökkäsivät siihen 12 000 miehellä. Samaan aikaan noin 40 Itämeren laivaston alusta asettui puolikaareen linnoituksen eteen. Puolustajia linnoituksessa oli noin 2200, joukossa suomalaisia tarkkaampujia, ja hyökkääjiä oli noin 12 000. 4 päivän taisteluiden jälkeen linnoitus antautui. Noin 2000 sotavankia vietiin Ranskaan ja Englantiin. Myöhemmin linnoitus tuhottiin, koska brittiläisten etujen mukaista oli estää venäläisten sotilaallinen toiminta saarilla. Krimin sodan vuonna 1856 päättäneeseen Pariisin rauhansopimukseen otettiin määräys, ettei Ahvenanmaata saa linnoittaa.
Olavinlinna Olofsbori on 1400-luvulla rakennettu linna, joka sijaitsee Savonlinnassa veden ympäröimässä Kalliosaaressa Haukiveden ja Pihlajaveden yhdistävässä Kyrönsalmessa. Linnasta on aikaisemmin käytetty myös nimiä Savonlinna ja Uusilinna, Nyslott, joka on edelleen Savonlinnan kaupungin ruotsinkielinen nimi. Raaseporin linna, Raasebori slott, on Raaseporin Snappertunassa sijaitseva keskiajalta peräisin oleva linna. Linna mainitaan ensimmäistä kertaa historiallisissa dokumenteissa vuonna 1378. Se hylättiin 1500-luvulla Helsingin perustamisen, maankohoamisen ja olutkellarin romahtamisen jälkeen. Alun perin linna rakennettiin saarelle, jota ympäröi nykyään Raaseporin jokena tunnettu rehevöitynyt joki. Hämeen linna on yksi Suomen keskiaikaisista valtakunnan linnoista. Nykyisin museona oleva linna sijaitsee Hämeenlinnan kaupungissa Vanajaveden rannalla, noin 12 metriä nykyisen vedenpinnan yläpuolella. Linnan tarkka rakentamisajankohta on epäselvä, mutta se rakennettiin kuitenkin 1200-luvun lopulla. Kastelholman linna Kastelholm slott on linna Ahvenanmaan Sundissa. Sitä alettiin rakentaa 1300-luvun loppupuolella, ja siitä tuli Ahvenanmaan hallintokeskus 1400-luvun alussa. Linna piti asemansa vuoteen 1634, jolloin Ahvenanmaa liitettiin lääniuudistuksessa Turun lääniin. Tämän jälkeen linna rappeutui nopeasti, ja vuoden 1745 tulipalon jälkeen linnaa käytettiin ainoastaan viljavarastona. Viipurin linna sijaitsee Viipurissa, pienellä Kalliosaarella Suomen vedenpohjan ja Viipurinlahden yhdistävässä Linnasalmessa. Linna perustettiin karjalaisten linnoitetun varasto- ja kauppapaikan tilalle, joka tuhoutui ruotsalaisten hyökkäyksessä vuonna 1293 kolmannen ristiretken yhteydessä. Historiansa aikana linnan hallitsija on vaihtunut useaan otteeseen. Suomi menetti linnan Neuvostoliitolle jatkosodassa vuonna 1944. 1500-luvun alun Pyhän Marian kirkon rauniot sijaitsevat Vaasassa, vanhan Vaasan kaupungin osassa. Tämä keskiaikainen kivikirkko tuhoutui Vaasan palossa 1852. Korsholman linna oli keskiaikainen linna, joka rakennettiin 1300-luvun puolivälin jälkeen Mustasaareen, Vaasa. Muistomerkki kukkulalla, jossa Korsholman linna ennen oli. Pommern on nelimastoinen teräsrunkoinen purjelaiva, pituus 95 metriä. Kuorma, 4050 tonnia ja 26 miehistön jäsentä ja rakennettu vuonna 1903 Hampurissa. Se kuljetti tavaroita Euroopan ja Etelä-Afrikan välillä. Se teki viimeisen matkansa vuonna 1939, juuri ennen toista maailmansotaa. Vuonna 1952 Gustav Erikssonin lapset lahjoittivat sen Marianhaminan kaupungille ja se on museo kyseisen kaupungin länsisatamassa. Mukana olevat henkilöt, tuolloin Ranskan keisari Napoleon Bonaparte uskalsi Euroopan halki. Napoleon ja Venäjän keisari Aleksanteri I tekivät sopimuksen, jonka seurauksena Venäjä hyökkäsi Suomeen vuonna 1808. Vasemmalta oikealle näytämme, Kustaa IV Adolf, Suomen viimeinen kuningas, Napoleon Bonaparte, ulkopuolinen, Aleksanteri I, Nikolai I ja Aleksanteri II. Kiitos mielenkiinnostasi Suomen historiaa kohtaan. Hyvää päivän jatkoa. Rafael Dovalo.